Moikka pitkästä aikaa. Mulla on ollut tarkoituksena tehdä videoita vaikka mistä aiheesta, mutta ne vie aina vähän aikaa ja vaatii paneutumista ja nyt on ollut kaikenlaista muuta. Mutta esimerkiksi Daniel Reutersin uusi kirja Can You Catch a Cold on yksi potentiaalinen seuraava aihe. Mutta nyt Human Karats-metodi-menetelmä, johon mä oon itsekin vasta ihan hiljattain tutustunut. Mä tuun pitämään siitä ilmaisen liven, koska mä oon melkoisen vaikuttunut tästä. Eli Human Karats-menetelmä, se perustuu faskioihin, mutta se ei ole ihan semmoinen perinteinen faskia-liikesarja, vaan se perustuu ihan kokonaisvaltaisesti siihen meidän kehon avaamiseen ja semmoisen jumiutuneen energian vapauttamiseen. Eli se Human Karats-menetelmä, niin se korostaa sitä kehon kykyä eheytyä ja parantaa itseään. Sen metodi vapauttaa meidän kehoa faskioiden välityksellä. Faskiat kattaa ihan kaiken meidän kehosta. Ihan jokaisesta hermosta aina sinne sisäelimiin asti. Ja nämä menetelmän liikkeet yhdistettynä hengitykseen, niin ne auttaa vapauttamaan meidän kehosta jännitystä ja stressiä ja luo tilaa, missä se keho voi alkaa itse eheyttää itseään. Eli tämä Human Karats, tämä sisältää liikkeitä ja tämä sisältää hengitysharjoituksia, jotka on yhdistettynä niihin liikkeisiin ja ne vapauttaa meistä niitä kehollisia ja myös tunneperäisiä jännityksiä. Ja näin keho alkaa vapauttaa sen stressin ja kokemusten jälkiä, jota meissä kaikissa on. Ja tämä tukee taas sitten meidän hermoston ja sisäelinten ja kaiken semmoista tasapainoa ja palautumista. Eli sen vapauttavien liikkeiden ja hengitystekniikoiden avulla niin se keho pääsee purkamaan sinne varastoituneita jännityksiä. Eli se faskioiden vapauttaminen se tukee myös sitä energian vapaata kulkua siellä meidän kehossa. Ja sitten se sellainen kokonaisvaltainen vapautuminen auttaa tietysti siirtymään takaisin kohti semmoista tasapainon tilaa, selkeyden tasapainon tilaa. Tosiaan tämä menetelmä on mullekin uusi ja mulla ei ole suinkaan vastauksia kaikkeen, mutta mä haluan todella kannustaa ja rohkaista jokaista kokeilemaan tätä, joten keskiviikkona 6.11. mä tuun pitämään tästä ilmaisen liven. Ja siellä livessä mä näytän, mistä nämä kaikki materiaalit löytyy. Nämä on kaikki ilmaisia, ne on tosin englanninkielisiä. Mistä nämä kaikki materiaalit löytyy ja mitä siellä on muun muassa tarjolla. Ja näissäkään mulla ei ole välttämättä vastauksia vielä kaikkiin kysymyksiin, mutta sä pääset ihan varmasti alkuun. Eli kaikki tämä materiaali löytyy, siellä on valmiita ohjelmia, joita sä voit alkaa toteuttaa ihan koska tahansa. Ja sitten tässä livessä me tehdään myös semmoinen koko kehon stressin vapautus ja sitten myös erillisenä liikesarjana meidän elimiin kohdistuva semmoinen vapauttava liikesarja, eli vapautetaan myös sitä meidän elinten energiaa, sisäelinten, maksan, munuaisten, virtsarakon, pernan ja niin edelleen. Eli lämpimästi tervetuloa mukaan 6. päivä marraskuuta kello 18 tähän liveen. Mä lähetän sinne Zoom-linkin mun uutiskirjeen kautta, eli sun ei tarvi erikseen ilmoittautua. Jos et saa mun uutiskirje listalla ja sä haluat mukaan tähän liveen, niin mä laitan tämän videon alle linkin, mistä sä pääset kirjautumaan sinne uutiskirjeen listalle. Ja sen kautta sä saat sitten myös viimeistään seuraavana päivänä sitten tallenteen tästä livestä. Eli lämpimästi tervetuloa mukaan katsomaan ja kokemaan, miten sen oman liikkeen ja hengityksen avulla sä pystyt vapauttamaan sun kehoa ja samalla myös sun mieltä. Ja ei ole ihan tavatonta, että sieltä jotain tunteitakin vapautuu.